Hauskoja kohtaamisia laivalta, jossa jotain, en edes tiedä mikä. Laivalla aina sattuu ja tapahtuu, ja ne on hauskoja hetkiä näin niin kuin ainakin työntekijän silmin. Mutta tuossa viime reissulla oli mielenkiintoinen hetki. Mä kävelin käytävää pitkin, ja siinä edessä käveli isä, ja siinä käveli kaksi poikaa, ja ainakin toisen isän. Ja pojat oli niin saman ikäisen olosia, että olisiko ollut kaveri mukana sit risteilyllä. Ja pojat siinä sitten keskustelivat, no jotain siis maksimissaan ykkösluokkalaisia, eli niin kuin oikeasti pieniä poikia. Mä veikkaisin, että ne on jossain niin kuin 5 ja 7 ikävuoden välillä. Ja pojat siinä keskustelivat sitten keskenään sillä tavalla, että mä en kyllä ymmärrä noita taskuvarkaita. Sitten se toinen kääntyi se toiselle, että ai jaa, miten niin? Sitten se vastasi, että no, miksi joku varastaisi taskun? Et mitä tekee toisen ihmisen taskulla? Ja sitten ne oikein pohti sitä siinä, ja mä kävelin siinä niiden takana, se isä näki mut, niin siinä sitten vaihdettiin semmoisia huvittuneita ilmeitä keskenään. Ja oikein pojat pohti siinä, että miksi joku varastaisi taskun? Niin kuin, eihän siinä ole järje, että mä ainakin ottaisin ne tavarat, mitä siellä taskussa on. Ja hauska kohtaaminen. No, mä kävelin siitä sitten messiin. Ja siellä meillä oli laivalla siis aivan mahtava trubaduuri Oksan Matti. Käykää muuten pistäisi Matti Oksa myöskin seurantaa. Matti on aivan käsittämättömän kova trubaduuri. Sekä ainakin TikTokista löytyy, mä en tiedä löytyy varmaan Instastakin, mutta en tiedä, TikTokista nyt ainakin. No siis menin sitten messiin siinä ja juttelin sitten Matin kanssa hetken aikaa siinä. Sitten sanoin, että oli muuten hauska juttu tuossa. Käytävällä tuli äsken vastaan pojat siinä, tai meni mun edellä pojat, ja kuulin tämmöisen keskustelun, niin Matti sanoi, ai jaa. Sitten se syö, että oliko se isä sen ja sen näköinen, ja näin. Mä että joo, oli, että miten, joo, ne oli aikaisemmin hänen siellä keikallaan. Mä että joo, kato, kun hänellä on siis yhdessä sellaisessa kohtaa, niin kuin spiikissä, välispiikissä, hän oli sellainen, että hän selittää, että niin kuin seuraavaksi mä esitän teille taskuvarkaitten laulun, ja sitten se esittää siitä, että kun 2 taskuvarasta menee Tukholman kadulla ja näin, ja sitten ne laulaa samalla komioitten, minähän vien. Eli silloin ne ottaa taskusta tavaraa, että minähän vien, ja sitten se esittää vähän, näytteleekin sen siinä showssa. Ja on tämmöinen välispiikki. Ja pojat oli varmaankin hyvin todennäköisesti, mä olen sen jälkeen pojat nähnyt, ja ne on sen jälkeen miettineet siinä, että kuka varastaa taskuun. Mahtavia, ihan mahtavia kohtaamisia. Pistäkää Matti seurantaa myöskin.